Kynttiläpaja Kalevan tulen kynttilät valmistetaan ammattilaiskäsityönä Keski-Suomessa. Paja tuotantotiloineen sijaitsee Multian keskustassa. Paja on myös suosittu ostosmatkakohde. Joo, nyt tässä kesän kynnyksellä niin meillä alkaa ihan kohta sesonki. Eli heinäkuussa, kun koko Suomi on liikkeellä, niin iso osa matkustajista rantautuu meillekin. Ja me ollaan nyt juuri muutettu vähän isompiin tiloihinkin, että me päästään nyt sitten palvelemaan meidän asiakkaita entistä väljemmin ja paremmin. Mites kesä- ja talvituotteet poikkeaa toisistaan? Kesäaikaan menee paljon semmoisia heleitä värejä. Eli nyt meillä on täällä kattauksena tämmöiset kuultavat kynttilät, joissa on aika pastellisävyinen tuo pintakoristelu. Ja sitten mitä syksympään mennään ja sitten sinne joulua kohti, niin sitä syvemmiksi värit käy. Ja suomalaiset tykkää läpivärjätyistä kynttilöistä, eli on itse siinä ihan samaa mieltä, että tykkään, että siinä kynttilässä, sit kun siinä on väriä, niin se on sitten ihan läpikotaisin värjätty. Et siinä mielessä poiketaan näistä eurooppalaisista trendeistä. Kerrotko tarkemmin teidän erikoisuuksista? No me halutaan tehdä sillä aika oman näköistä designia. Et meillä on sekä aika pelkistettyjä kuvioita, että sitten hiukan niinku, dekoratiivisempia, mutta aina pyritään pitämään semmoinen tietty selkeys siinä mallistossa. Ja se, mikä eniten asiakkaita viehättää ja ihan meitä itseämmekin, niin on tietysti tämä kynttilän läpikuultavuus, että se kynttilä päästää tavallaan sen liekin hehkun ihan parhaaseen voimaan. Mitäs tekniikoita te käytätte tässä kynttilöiden valmistamisessa? No kyllä meillä pääsääntöisesti on käytössä ihan valutekniikka perinteisesti, että toinen vaihtoehto on sitten nämä kastetut antiikki- ja kruunukynttilät, mutta niitä meillä ei toistaiseksi ole valikoimassa. Kysyntää kyllä on, mutta tällä hetkellä meitä työllistää tosiaan nämä muotteihin valettavat kynttilät. Näissä kynttilöissä vaihtelevia pintakuviointeja? Joo, nimenomaan. Eli tämä meidän tyyli pääsääntöisesti koskee näitä pintakoristeluja, että esimerkiksi käytetään tämmöistä vähän kevyempää kuviointia tai sitten vähän runsaampaa tekstuuria tuossa pinnassa. Ja nämä on tosiaan nyt sitten niitä läpivärjäämättömiä kynttilöitä, missä tämä parafiinin läpikuultavuus tulee näkyviin, kun tuo valo hohtaa läpi. Mitä muuta niissä on käytetty kuin parafiinia? Näissä ei ole oikeastaan muuta käytetty. Sitten meillä on jonkun verran tuotannossa myös parafiinista ja ariinikynttilöitä, ja niin meillä on sitten ihan oma resepti. Suomen kädentaidot messuilla vuonna 2008 oli esillä tämä teidän uutuustuote, soijakynttilä. Joo, niin oli. Ja sitten se aiheutti aikamoisen kiinnostuksen. Ja totta kai sitten vähän paineita tähän tuotekehittelyynkin, ja kun mielellään näitä uusia malleja kehitellään, niin me ollaan nyt otettu sit valikoimaan tällaiset astiaan valetut soijavahakynttilät. Ja ne on osoittautunut kyllä tosi suosituiksi. Ihan selkeä trendi on, että ihmiset haluaa polttaa astioissa joko tuikkutyyppistä tai sitten ihan lyhtykynttilämallista soijavahakynttilää. Ja tämän lasiastiassa poltettavan kynttilän yksi parhaita ominaisuuksia on se, että kun siihen alkaa sit polttaessa se sulaa vähän allas syntyä, niin se näyttää sen kynttilän värin todella voimakkaasti. Onko jotain muita syitä, mikä saa ihmiset valitsemaan soijavahakynttilän? No jonkun verran terveydellisistä syistä, että jotkut henkilöt on niin allergisia esimerkiksi parafiinille, että saattaa sit olla, että he pystyvät polttamaan soijavahakynttilää paremmin, mutta nämä on niin henkilökohtaisia asioita, että mä luotan sitten kyllä asiakkaiden omaa harkintaa, että kyllä se oikeastaan nykyään alkaa olla jo aika valtavirtaa toi soijavahakynttilä. Eikös kynttilä ole perinteisesti tällainen pimeän ajan tuote? Kyllähän se sinne vahvasti kuuluu. Ja ihan tuosta elokuun pimenevistä illoista lähtien niin alkaa todellinen sesonki.
Mutta kyllä koko ajan menee enemmän ja enemmän kesäaikaan kynttilöitä. Et asiakkaat tosiaan liikkuu paljon, vie kukkien kastelijoille tuliaisia ja mökkituliaisia ja kynttilä on helppo ottaa mukaan, että se on semmoinen neutraali vieminen ja sopii joka tilanteeseen. Ja meillä on sitten ihan näissä kuvioinneissakin niin kiinnitetty huomiota siihen, että kuunnellaan tosiaan asiakasta, että minkälaista halutaan kesällä polttaa. Ja kyllä ihan ehdottomasti sitten tämmöiset kevyet, ilmavan näköiset kynttilät liikkuu parhaiten kesäaikaan. Ja toki sitten myös hääjuhliin tarkoitetut kynttilät. Paljon menee hää- ja ihlajaislahjoja. No mä oon aina ollut sitä mieltä, että muihin lahjatavaravalmistajiin ja käsityöläisiin verrattuna meillä on niin kuin voittamaton kilpailuetu tässä luonnon elementissä tulessa, mikä saa sitten tämän meidän tuotteen heräämään henki. Että kyllä meidän kynttilät on tarkoitettu poltettavaksi, vaikka aika paljon niitä pidetään koriste-esineinäkin. Kynttilähän on vahvasti läsnä erilaisissa siirtymäriiteissä ja juhlahetkissä. Joo, se on kyllä ihan totta. Et viimeisimpänä nyt on haettu ihan konfirmaatiojuhliin kynttilöitä, että ihan selkeästi tämä elävä tuli kuuluu näihin elämän kohokohtiin. Et kyllä meiltä haetaan juhlakynttilät niin kastajaisiin, häihin kuin hautajaisiinkin, että ihan surukynttilöitä menee myös. Miten laaja värivalikoima teillä on tuotteissa? No, vain taivas on rajana. Tässä on yksi parhaista piirteistä tässä työssä on se, että pääsee itse tekemään värireseptejä. Ja tosiaan aika lailla omatoimisesti näitä värejä tehdään, mutta jonkun verran sitten kyllä kuunnellaan, mitä asiakkaat haluaa. Onko jotain väriä, mitä ette tule käyttämään tai ette ole ainakaan vielä käyttäneet? No mun on henkilökohtaisesti itse vaikea tehdä näitä murrettuja värejä. Mä oon kirkkaiden värien ihminen.